Monien mielestä strategia on diivadavaa. Ovatko oikeassa? Voisiko olla niin, että strategia on turhan hieno sana, jopa kasvun este? Mitä jos yksinkertaistetaan käsitteitä, jotta ihmiset oivaltavat ja innostuvat? Meillä on suuri tehtävä isolla teellä. Autamme asiakkaita valitsemassamme asiassa ja teemme sen vielä eri tavalla kuin kilpailijat meillä on myös tavoitetila isolla teellä. Sinne haluamme päästä esimerkiksi viidessä vuodessa. Sitten valitsemme tiemme tavoitteeseen. Päätämme yhdessä, mille tielle panostamme. Sanat ovat tärkeitä ja yksinkertaisuusvalttia. Ihmiset tulevat mielellään matkalle mukaan, kun itse oivaltavat jujun ja saavat asettaa omat tavoitteensa.